Tutkintotoimikunta on opetushallituksen asettama asiantuntijaelin. Sillä on substanssiosaamista ja siellä on yleensä opetusosaamista ja sen toimikausi on niin kuin 2 vuotta kerrallaan, mutta toki siinä voi olla sitten jäsenenä useamman vuodenkin. Ja tutkintotoimikunnat valvoo tutkintoja. Ne valvoo niitä, että tutkinnot suoritetaan niin kuin sen mukaisesti, mitä laissa ja asetuksissa on säädetty. Ja ne valvoo myös sitä, että kaikkia kohdellaan oikeudenmukaisesti siellä tutkinnoissa. Ja sitten ne myöskin vahvistaa nämä tutkintosuoritukset. Siinä on niin kuin oikeastaan ne pääasialliset tehtävät. No, tietysti tutkintotoimikunnan jäsenillä pitää olla sen alan osaamista, eli siellähän on alalta edustus siinä tutkintotoimikunnassa. Sitten siellä on opetuspuolelta, eli täytyy tuntea myös meidän koulutusopetussysteemiä. Ja sitten täytyy teknisesti osata sitä jonkun verran sitä koulutusta, mutta tutkintotoimikunta ei suoranaisesti valvo opetusta, niin välillisesti se kyllä ohjaa. Ja sitten mun mielestä tutkintotoimikunnassa täytyy olla ihmisiä, jotka osaavat teknisesti tehdä sihteerin työtä, eli asiakirjahallintoa. Toki opetushallitus ohjeistaa ja kouluttaa siihenkin hommaan. Ja sitten yksi tärkeä asia on, että ihmisillä on semmoista aktiivisuutta ja intoa kehittää sitä alaa ja niitä asioita eteenpäin. Se on mun mielestä tärkeää, että tutkintotoimikunta olisi aktiivinen ja tekisi sitä työtään sillä lailla varmoin otteen ja aktiivisesti. No, varmaan ensimmäinen asia, mikä mulle tullut mieleen, mä olen toista kertaa jo niin kuin tuossa Kolkketahdon tutkintotoimikunnassa ja sitten mä olen liikuntataakka-alan tutkintotoimikunnassa ollut myös. Niin tulee mieleen tuo, että pidettäisiin se tutkintojen taso, niin kuin se ammattipuoli sieltä niin kuin hyvänä, että sitä nimenomaan valvottaisiin. Se vaatii tietysti hirveästi työtä ja tervettä järkeä ja arvostelukykyä, mutta se on mun mielestä semmoinen asia, mikä on varmasti kaikista haasteellisin juttu siinä hommassa. Ja totta kai sitten kun on valtakunnallisia tutkintotoimikuntia, esimerkiksi tämä meidän Kolkkentanhoidon tutkintotoimikunta, ettei alueellinen, että saataisiin nämä kokoukset pyörimään, että ehkä se haaste on, että voitaisiin käyttää muutakin menetelmää siihen kokouksen pitoon kuin pelkästään se naamakkaan pöydän ympärillä istuminen, että siihen voisi näitä sähköisiä juttuja ja muita käyttää. Ja sitten tietysti, että näitä tutkintoja uudistettaisiin, ammattiperusteita uudistettaisiin, opetussuunnitelmia ja muita päästä siihen työhön, niin se on aika haastava juttu, että pystyttäisiin pitämään ne ajan tasalla. Sitä tarvitaan, koska maailma muuttuu niin äkkiä ja ammatti-ihmisiltä vaaditaan eri asioita ja painotuksia. Ja kun tietysti tutkintotoimikunnan jäsenet ei välttämättä osallistu ammattiperusteiden uudistamiseen ja tekemiseen, mutta ainakin sitten voisivat antaa jotakin lausumia, mitä on tapahtunut ja mitä tarvittaisiin niin sitä omalla toimikaudelta, että nekin voitaisiin sitten huomioida siellä niissä uusissa ammatin perusteissa. Mä toivon, että siis tämä on toivetta ja mikä visio välttämättä tai ennustus, mutta mä toivoisin, että tutkintotoimikunnat niin olisi vahvasti mukana sitä ammattia kehittämässä. Ja että jokaisessa tutkintotoimikunnassa huolehdittaisiin siitä, että siellä on se substanssiosaaminen, että ei tulisi niitä ammattialoilta tai sieltä ammattikentältä niin kuin missään tapauksessa semmoista viestiä, että ei se tutkintojärjestelmä enää palvele heitä. Ja mä toivoisin, että tutkintotoimikunnilla olisi aktiivisempi rooli niin kuin näiden tutkintojen markkinoinnissa ja ammatinperusteiden uusinnassa. Yleensäkin, että ne vois vähän sen ohjeistaa
koulutusta, ei suoranaisesti, mutta tai ei ihan suoraan mennä oppilaitoksiin ohjastaa sitä, mutta sillä tavalla, että pysyttäisiin niin semmoisessa lähituntumassa siihen ammattiin, että se tutkintotoimikunnassa olisi niitä ammattilaisia. Koulutuksen ohjeistaminen on mun mielestä hirveän tärkeää, koska suurin osa ihmisistä, jotka tulee näitä ammatillisia tutkintoja suorittaa perustutkintotasolle, ammattitutkintotasolle tai erikoisammattitutkintotasolle, niin ovat tuolla työelämässä jotenkin olleet ja tulevat tekemään sitä ammattia uraa tuolla ihan oikeassa maailmassa työelämässä. Mun mielestä olisi kamalan tärkeää, että tutkintotoimikunta, oppilaitokset ja se työelämä voisi niin yhdessä puuhata niitä. Ja silloin tutkintotoimikunnan tehtävänä olisi mun mielestä osittain ohjeistaa sitä koulutusta, ainakin antaa sille suuntaan ja niitä painotuksia. Sitä minä en tiedä, milloin se tapahtuuko se ikinä, koska tutkintotoimikunnan jäsenethän on virkamiehiä sillä tavalla, että ne on tämän virkamiehen koskevan lain alaisuudessa. Että se voi olla, että se on liian sitova, että ehkä vähän pitäisi antaa löysyyttä ja väljyyttä, varsinkin tämmöisille pienille aloille. Ja sitten mä toivoisin, että tutkintotoimikunnat sais ammattisihteereitä, eli se yömyöhällä pöytäkirjan kirjoittaminen väsyneenä, niin se jäisi pois. Eli tulisi OPH tämmöistä apua, että yksi sihteeri voisi hoitaa useampaa tutkintotoimikuntaa. Pysyisi ne asiakirjat ja kaikki ihan kunnossa ja asiallisena, ja se olisi ihan semmoista luontevaa hyvää. Sitten tietysti mä toivon, että valtakunnalliselle tutkintotoimikunnille niin tuo budjetti olisi vähän suurempi, koska se on aika sitova. Eli opetushallitushan myöntää anomusta vastaan tietyn kokoisen budjetin. Se ei toki aina ole sitä, mitä me toivotaan, mutta sen toimintaan niitä varoja, että saadaan matkakuluja maksettua ja pitkältä matkalta tullaan, niin vähän ruokaakin ja kahvia suuhun joskus niissä kokouksissa.